Ja tervetuloa seuraamaan taas, kun pelataan Alan Waken Remastered-versiota. Ja viime kerralla me saavuttiin tänne, mikäli että on Räntsille. Ja sitten meillä oli se Poets of Falling, kun se nyt oli musiikin tahdissa piti siellä lavalla noita pimeyden olentoja piti tuhoa ja siinä oli hivenen ongelmia. Ja käydäs katsomassa, onko täällä mitään tekemistä. Siellä on jotain. Siinä joku sivu ainakin. It's 1976. Madness reigns at the Anderson farm. Contrary to all logic, the headiest ingredient of their moonshine is unfiltered water from Cauldron Lake. The Andersons feel like gods. Odin can't stop laughing. He contemplates cutting his eye out. Tor runs across the field, naked, shrieking, hammer in his hand, trying to catch lightning. Their songs have power. Something ancient is stirring in the depths, coming back. Aina laittoi sitä nestettä, sitä vettä, mistä oli puhe. The Viking boat looked imposing, almost like a battering ram. Mikä oli siinä yhdessä jaksossa oli puhe, että toi. Okei, tää on keikkapaikka. Ei oo Remeri laittanut hauskasti Suomen keikkoi sinne. Jos oli niin, meni ohi silmiä. Ei ollut. Ja taas katos ajatus. Okei. Ja taas tulee pimeyden olennot. Niin joo, me äsken tuhlattiin pistoolin panoksia. Eikä. Tämähän on tehokas. Perhonen. Tehokas taskulamppu. Perhonen. Me ollaan jumissa jossakin. Perkelee. Kuten tuli mainittua siinä edellisessä jaksossa, tää Alani jää pieneenkin risuun ja hemmetin perunasäkkiin ja viljasäkkiin jää jumiin. Tehokas tää uusi taskulamppu, mistä piti sanoa. Tehokas taskulamppu. Ja vieläkö teitä on? Tuommoinen aika halppis kulman takaa tommonen jump scare.
No, mennään eteenpäin. Ootteko te siellä pihalla, niin tää on taas tämmönen vesseli. Niin joo, siitä niitä Thor ja Odinin siitä Moonshineista, pontikasta piti. Joi. Otas Blair. Mikä siinä äsken meni? Niin siitä Thor ja Odinin siitä Moonshineista piti puhua pontikasta, että kun ne laittoi sitä järvivettä siihen, miskä laittavat se järvivettä siihen, niin ne vähän flippas siitä, ja siitähän oli mainittu, että se oli intiaaneille, tai näin, oliko se nyt intiaaneille, semmonen pyhä vesi, semmonen mistä ne kans tais varotella, niin mainittiin mun mielestä jossain kohtaa, jos mä muistan oikein, niin että siitäkin tais porukat paikalliset taisi jotenkin flippaa siitä, miten se nyt sanottiinkaan siinä yhdessä kohtaa. Onks tossa? Okei. Just. Otetaan vähän happea täältä. Perkele. Nyt on ihan liikaa väkeä. Toi me hoidetaan pikkupistoolilla. Isommat kaverit hoidetaan noilla. Ai sä oot siellä, niin isommat kaverit hoidetaan noilla metsästyskiväärin panoksilla. Ai sinne ei pääse. Checkpoint reach. Kiitos. Koitas mennä. Niin siinä on nyt se. Wow! Those geezers had quite a production going on. Ooh, you know what, Al? If we make it through this alive, I'm gonna start representing them. Yep, sell this stuff online, maybe get a reality show going, release a new single. Okei, tuolla Good luck jotain. with that, pal. Hey, you run us away out of here, okay? I'm gonna take a closer look at this stuff. Älä vaan juo sitä. Tässä mitään. Ei ole. Ei ollut niin. Onko kiväärin panoksia? Tarvittaisiin kivääriin. Just. Keep your eyes open, okay? Pääs melkein yllättämään. Melkein ei lasketa. Tuleeko seuraava kaveri jostain? Siltä vähän vaikuttaa.
No, koitas kiipeä. Täällä mitään. Okei. Ja pitääkö nyt sitten? Eiku tässä oli joku radio. As you regular listeners know, I tend to work through the night, but I'm not the only one. Deputies Mulligan and Thornton are taking a couple of moments off their busy schedule to join me here in the studio. Boys, how busy are you now? Deerfest is almost here, isn't it? I bet that keeps you in business. Pretty busy, yeah. Actually, Pat, we've been real busy with other stuff. Which concerns an ongoing investigation. We can't talk about that, Thornton. I wasn't gonna say anything. I was just saying we got, other irons to fry. And how would you compare your workload to last year's? Things have seemed relatively peaceful to me, but people do tend to get a little wild this time of year. Oh, it's wild, Pat. It's pretty wild. There's been all sorts of trouble this year. Vandalism, fighting, public disturbances. A lot of people gone missing, too. Yeah, it's pretty much the usual stuff, Pat. Just, a lot more of it. Now, is it just me, or does Deerfest get wilder every year? People seem to be more drunk, at least, or they start earlier and younger. Oh, it's definitely not just you, Pat, but... Definitely, Pat. Hey, I'm talking here, Thornton. Oh, shoot, I lost my train of thought. Not just me. Yeah, it's wilder, Pat, but actually most of the trouble seems to be coming from grown men. People who ought to know better, Kids are doing fine this year. Well, that's nice to hear at least. Boys, I want to thank you for stopping by. I'll let you get back to your patrol. Sure thing, Pat. Yeah, sure thing, Pat. Joo, niin siinä haasteltiin niitä Tonya, mikä nyt se toisen kaverin nimi olikaan, niitä jotka nähtiin aluksi siellä kahvilassa ja sitten nähtiin siellä parantolassako. I could see the building that had to be the Andersons' home on the other side of the field. It wasn't far now. I wasn't worried about trusting the ramblings of two burned-out geriatric wrecks. They had the goods. Edelleen miksei se vaan voinut mennä siitä suoraan läpi. Okei, me ei pattereita tarvita. Nyt vaikuttaa siltä, että täällä tulee bossitappelu. Olikos meillä bossitappeluhan se. Ja totta kai, jotta homma ei olisi liian helppo, niin ei perkele, väistä. Nyt ollaan niin kusessa. Hoidettiin viimeksi reaktorit noilla soihduilla. Vaikuttaa huonolta. Ja totta kai. Perkele.
Saa nähdä, tuleeko tästä samanlainen painajainen, mikä oli sen kaivurin kanssa siellä. Äkkiä pois alta. Perkele. Mikä on se osumakohta tolla mukaan? Okei, tää vie ihan suht vähän. Okei, se meni tokalla. Se meni onneksi tokalla. Se meni onneksi tokalla yrityksellä. Mikäli kalastaja vai putseri, kun se oli nimeltään. Ja sinuun käytetään kiväärin panos. Täällä ihan varmasti jotain keräämisen arvosta. Koitas lataa. Ei tää ollutkaan niin vaikea kohta kuin kuin oli se kaivurikohtaus siellä. Missä jaksossa se nyt olikaan, mä muista enää, mutta silloin tuli vähän päätä hakattua seinää. Edelleenkään mä en ihan niin hyvin näe, että mikä ihme se on se hitpointti noille koneille ja laitteille. Onko se tämä ovi? Okei, siinä on jotain. Täällä jotain muuta. Eikö ole mitään muuta? Ei. Al? Is that you out there, buddy? Hey, let's go, man. Okei. I think we're gonna have to work together to open this gate, Al. Looks pretty heavy. Ah! Hey, I think that's the farm on the other side of the field. We're almost there. This farm is a crazy place for crazy people. We should feel right at home then. Valhalla. Come on, one more gate. Let's do this thing. Varo sormias, Barry. Kierretään nopeasti tää mökki. Täällä on kaihan. Täälläkin saattaa olla jossain nurkassa jotain, mutta jos se ei ole tässä lähellä, niin mä en sitä lähde tässä keräämään. Edelleen miksei Remedy voinut koodaa tähän sitä, että tommosten pienten esteiden yli voi kiipeä. The lights are out. I guess we better check the fuse box. Siinä jotain. The power downstairs was out, but I was sure I could fix that at the fuse box. The power downstairs was out, but I was sure I could fix that at the fuse box. Pakko kokeilla, voiko rumpui
Ei voi, harmi. Tossa Max Payneissa, siinä ekassa, niin Max pystyi soittamaan rumpuja siinä yhdessä kohtaa. Se hyvin yksinkertainen rumpusoolo oli siinä. Väri on vähän liian iso näihin oviaukkoihin, jotta me mahduttais samaan aikaan. You know, this place looks kind of lived in. I thought the Andersons were in the Mitä siinä lukee? Old Gods, joo. No. Vanhat jumalat tietävät totuuden. Siinä on taas sivu. Again, Alice's screams rang in the stillness of the night. I saw myself run toward the cabin, flashlight in my hand. I followed my past self. I was an out-of-body observer, a time traveler in a crazy drunken dream. This was the beginning. The night Alice had disappeared. The mystery of what had happened during the missing week was about to reveal itself. Eli onko Alani sitten oman tarinansa kertojanakin sitten? Tää on vähän ikävämpi homma, kun tässä ei nyt näe. Onko se tuo vai? Se on varmaan. Okei. Tässä ei aina näe. Niin kuin oli se äskeinen pimeä huone, niin ei nähnyt yhtään mitään, niin YouTubessa varmaan vielä pahempi. No niin. Edelleen. Tosta voi tulla. Can you hear that, Al? Music? Of course. We need to find where it's coming from. That's the message the Andersons talked about. That's the whole reason we're here. Lady of the Light? Oh, that's gotta be what's-her-face, the crazy lamp lady from the town. Cynthia Weaver. Right. Must be. Täytyy toivoa, että tästä ei tule kauhean pahaa tekijänoikeushuomautusta. Tekis nimittäin mieli pitää tää tässä videossa. Okay. We need to find Cynthia Weaver. We'll stay here for the night and head back to town as soon as it gets light. Hey, Al. Lots of hours before dawn. Might as well get some rest. And by rest, I mean drunk. Come on, Barry, this is... Yeah, what the hell? I'm sorry about this. No, seriously, because I know we don't get along, but we're gonna find her, right? And even though you're a crazy bastard, I'm gonna stick by you, no matter what, ever, Al. Sure, like a brother. I'm a writer, goddammit. Correct. If I just wanted to, I could write 10 books a year. And they'd be the best books that year. No, you couldn't. That's right, I couldn't. But I could, because I'm a writer. What? What do they put in this stuff? I feel like my brain is coming out of my nose. I'm gonna get the recipe off those coots and be a booze millionaire. I just miss her, Barry. I just want her here with me. I know, Al. I know. It's gonna be okay. We're gonna make it okay. Nyt tulee joku painajaiskohta vai? Max Payne 1 oli aika creepy. Tästä tää sivukerta.
Okei, me ollaan nyt niinku... Alice, I'm coming. It's all right. I'm coming. It was a crazy drunken dream, and yet it was more than that. It was the truth, a suppressed memory unearthed by the Andersons' moonshine. I was there, an out-of-body observer. This was the night Alice and I had arrived at Bright Falls, the night Alice had disappeared. I had a chance to find out what had happened. I remembered being surprised to see the cabin dark. Alice would have never turned the lights off. I remembered thinking I caught a glimpse of her form underwater, sinking into the darkness. Beyond this lost memory, there was nothing. I had to follow the footsteps of my past self to find out what had happened that night. Diving after her was the last vague memory I had of that night. After that, the next thing I could remember was waking up behind the wheel of the crashed car and finding the first pages of the manuscript. Okay. I couldn't find her in all that blackness. I must have thought she drowned. Alice! Jagger had Alice, and so she had me. Alice! I'd been easy prey. Look at the cabin. Is there someone in the window? Alice? Maybe she didn't drown after all. Maybe she's inside. Alice! Yes. Meneeks tää yhtään tän nopeampaa? The Ei dark näköjään presence had mene. touched me. She had dug her nails into my brain and used me, made me her puppet. She must be here somewhere. Maybe upstairs in the study. Alice! Yes, that's where she is. You can apologize. Alice! You'll laugh at the whole thing together and put it Alice? behind you. She's not here. You were foolish to think so. No, she's dead. She drowned. No, no, no! It's your fault your wife is dead. You are guilty. All she wanted was to help you right. You killed her. Oh, hush. There's still hope. Cauldron Lake is a special place. Here, you have the power to change things. She wanted you to write. I will tell you what to do. You can write her back. The story will come true, and all will be well again. She had Alice, and the manuscript was the ransom for her. Nyt se kontrolloi Yes. All right. Alania. I'll fix it. I'll bring her back. No. I wrote it. I remembered it all now. In the dark, I'd written for days, a week, almost a complete manuscript of a novel entitled Departure. Jagger had been my editor, whispering in my ear, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. I thought I was saving Alice. Even with the cobwebs she put in my head, some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me before I could finish, to interrupt the horror story before the ending, where darkness consumed everything and everyone. Zane was weak and far away, but I had written him into the story, and his light had been enough to set me free. It isn't here now. I'm here because it was written. I brought the light to set you free. You must hurry. It will know I'm here. It will be back soon. It stole the skin of my barber a long time ago. She looks so old.
Mikäs kaveri tää on? Tai kuka tää on? Tuo kuva me nähtiin siellä. I'd woken up, confused and groggy. Siellä My mökissä. mind consumed by darkness and fear. All I could do was to escape. The week spent in the cabin had taken its toll. I was barely conscious and fading fast. It had to have cost Zane terribly, thrown him even deeper into whatever dark place he now haunted. But he had managed to weaken the dark presence, kept me safe that night. Okei. I wrote it. It's my fault. That's right, James Joyce. It's your fault, and you're gonna pay for it. End of chapter 4. Oliks tää nyt se... Ei ollut chapter... Se chapter, missä oli lunnaat nimellä. Mun mielestä se oli chapter 3, voi muistaa väärin. Mutta joo... Oiskohan meillä vielä aikaa? Oiskohan meillä vielä aikaa? Kuvaa seuraava jakso. Mä käyn äkkiä katsomassa. Me voitais itse asiassa lopettaa tämä jakso tähän näin, kun saatiin kertaa chapterikin saatiin tässä hyvin valmiiksi päätökseen. Mä kiitän teitä katsojia taas seurasta. Oli semmoinen pelailu tällä kertaa. Me nähdään taas seuraavan videon merkeissä. Se on moro.